Morjesta. Täällä ollaan Kvarnari autossa. Signature Series 2. Toinen päätekijä kyllä puuttuu, mutta mä tuun tähän mukaan ja odotetaan tuo vanhan liiton Juha. Lähdetään LPG:lle punnerruksia vääntämään ja sitten ehkä mahdollisesti jotain ekstraa, mutta sen näkee sitten salilla. Morjes. Tänne ei vissiin hirveästi näitä paitoja tule. Penkin yläpuolelle, hallitsevalle paikalle. No, nyt on tarkka kuva. I remember you stood by me. I'm with you.